What up? Juice! Bali 2024. Fiat Sara. House Tour. Let's do it. Täällä on hirveä tuuli, mä en tiedä miltä tää kuulostaa tässä mikissä, mutta tää vissiin lähtee tässä parin päivän sisällä. Mut ei mitään, aloitetaan. Tässä on, kattokaa, heti kun tuut tosta jutusta sisään, ovesta sisään, niin vasemmalla on tällaiset tuolit. Ne on kyllä varjossa, mä en tiedä milloin näistä tulee istuu. Ei varmaan ikinä. Rannalla jää 5 minuuttia tästä. Tää sijainti on täydellinen. Siitä kun kävelet eteenpäin, pääset keittiöön. Keittiö ei mitään ihmeellistä. Siellä on vähän nuudelia, mitä me syötiin. Sitten vähän jääkaappiin. Seuraavaksi vessa. Tää on alakerran vessa. Siellä on vessan pönttöä, suihkua, peili. Ja sit kun käyn nyt 180, niin tulee iso peili. Tää on hito hyvä, kun täällä kämpässä on niin paljon peilejä. Tässä on peili, tossa on peili. Sitten kun tullaan takas täältä vessasta ulos. Tässä on muuta aurinkorasvoja vähän ja kaikkea muuta. Eikä mikä se on, rusketusrasvaa ja Aloe vera, after sunny. Kyllä. Sitten kun tuut siitä, niin vessasta tulos. Tässä on niinku olohuone niin sanotusti. Tässä on ruokapöytä, vähän chufea. Riippukeino vai mikä keino ikinä ootkaan. Tässä voi varmaan istua, jos jaksaa joskus joku pöytä. Niin tää, iso toinen peili. Hiton smoothi. Siis se on täällä niin jännä, koska jos vertaa meidän viime kämppään, niin siellä ei ollut yhtään peiliä. Niin, täällä on kaikkialla peilejä. Mut hito tää on hullu, ottaa tästä vaan silleen kuvia tälleen. Näkyy kaikki. Siitä kun tuut sisään tästä olohuoneesta, niin suoraan näin, niin pääset tänne alakerran makuuhuoneeseen, missä me nukutaankin. Siinä on pöytä, vähän tuplaveet, joku, en tiedä mikä. Vähän nobon näköinen toi pöytä tossa. Tässä on meitsin vaatekaappi, mitä mä otin mukaan. Hajuvesi, näytinkin viime videossa, näytetään uudestaan. Boksereit, sukkia, asialliset paidat, oversize T-paidat, salipaidat, tanktopit ja shortsit. Täällä on kaikki kamerat, akut, laturit, GoPro-tarvikkeet, mitä ikinä. Tuolla vähän hupparia, pitkästä housua. Näin. Äkkiä mennään nyt yläkertaan. Sieltä kun tuut, meidät vasemmalle. Täällä on viileä. Täällä on ollut koko yön täältä. Niin. Siitä niin, portaat ylös. Vois kyllä louhiin nukkua täälläkin joskus. Jep. Koska mä en tiedä, että täällä, musta tuntuu tää on jotenkin tehokkaampi täällä. Siitä niin, yläkerta, peili, sänky, Saran vaatekaappi, Two Kingdoms. Mut kelatkaa oikeesti, mä en oo ikinä nähnyt kämpästä mitään tällaista, mikä niinku... Siis kelatkaa. Sä voit makaa tässä tälleen. Ja tässä näkyy niinku kaikki. Kelaa, mä oon vaikka palaveris huomenna. Ei kun tänä illalla siinä palaveri. Mä voin olla tässä vaan läppäri, mutta mä en tiedä, tossa on tää paskaa, niin pitää kääntää tää. Täällä yläkerran vessa. Siinä on pönttöä. Mä eilen kun mä tulin, niin mä ajattelin, että tän saisi jotenkin hienosti käännettyä tästä, mutta ei saa. Tää on vaan joku lasi. Okei, tänne tulee aika paljon luonnonvaloa. Jep. Hyvä tostakin. Hiton smoothi. Suihkua. Kaikkea meikkitarvikkeet. Sara on taas vallannut. Se oli eilen silleen, että ylhäällä on mun meikkijutut, alhaalla on mun pesujutut. Koska me nukutaan alhaalla, niin mä illalla jaksan mennä ylös peseen, niin on alhaalla ja sit ylös mä tuun meikkaamaan. Niin, eikö se ole ihan loogista? Mulla on siis ainut juttu, mitä mulla on mukaan. 2 hajuvet. Ne ei oo näkyvillä. Sitten mulla on dödö ja ei se ole rasvaa, koska mä unohdin sen. Joten Saralla on, mut silti ei mitään. Eli mulla on periaatteessa ainut tuote, mikä mulla on mukana, niin dödö. On se sellainen aurinkorasva kasvasva? Niin, mut se on se. Mut ei se oo silleen normirasva. Tässä oli tällainen kämppä. Katsotaan mitä tämän päivän aikana tapahtuu. Käydään varmaan etsiä saliin, pitää käydä apteekissa. Käydään rantsussa, siellä on pari frendiä tuttui. Tutustuttiin viime vuonna. Niin ei mitään, tästä varmaan nextiin aamupalalle ja siitä sitten jatketaan normisti päivää. Mä puhuin just yhden lokalinkaan laudan. Saisin surfilaudan ostettua, tsekataan. Mä yritän vähän puhua itselleni hyvää diiliä tässä. Koska nää, vaikka varmaan local friendi, niin silleen kun turisti, niin totta kai ne pyytää sitten enemmän rahaa. Tai silleen, no mä nyt tiedä, ei se yritä skämmää, mutta totta kai se pyytää silleen enemmän kuin se pyytäisi vaikka lokalilta, koska turisteilla on sitä rahaa. Niin. Mutta onneksi mä saan neuvotella, niin
alistuu täältä. Juu. Ja sitten kun varmaan kiinnostaa hintoja, niin kuin on sanonut, että mä voin puhua avoimesti hinnoista ja haluan puhua, koska mä oon lapsesta asti käynyt balilla ja mä haluan, että just joku sieltäkin ekaa kertaa tulee balille, niin täällä on halpaa, ruokaa halpaa, juomaa halpaa, asuminen on ylipäätään halpaa. Kalleimmat asiat, mitkä maksaa, on just asuminen ja lennot. Lennot meillä oli abouttia rallaa 1200 € per nenä parilta kuukaudelta. Se on aika halpa. Se on ihan sama, että tuuko se kesällä vai tuuko se talvella. Se ei tuu siitä tippumaan tai nousemaan, ellei sä just osta liput niin kuin päivää ennen. Niin sitten me ostettiin nää joku 9 kuukautta. 9 kuukautta ennen ja maksoi silti 1200. Jos olisi vähän varmaan tehnyt enemmän researchia, niin olisi saanut ehkä säästänyt sen 150 lisää, mutta ei jaksa säätää. Sitten asuminen. Yö on noin 150 €. Niin, yö on 150 EG abouttia rallaa siinä paikkeilla parilta kuukaudelta. Do the math. Saatiin vähän alennusta, koska ollaan pitkäaikaisesti ja sitten mä lupasin, että mä voin tehdä just tästä videoita ja näin pois päin. Mutta oon kyllä tyytyväinen tähän, mitä me saatiin. Tää on aikamoinen upgrade viime kesän kämpästä. Jos et ole nähnyt niitä vlogeja, niin käy tsekkaa nekin. Mutta ei mitään. Mä nostettiin tänne massiin, niin ei varmaan mene tililtä muuta kuin sitten kaikki Suomen juoksevat kulut. Aika perseestä. Just muutettiin pari kuukautta sitten ja nyt me niinku tultiin balille. Ja sitten me aletaan maksaa niinku Suomeen vaan vuokraa, vaikka me ei olla siellä. Aika hyvää rahan säästöä. Paljon tällaisen hinta oli? Toi oli 10 000, eli mitä se on, joku 50 senttiä? Okei, toi oli 60 senttiä. Tuo on hyvä toi kahvi oikeesti. Caramel macchiato. Ja sitten, no tähän kuuluu tähän kämppään just jotain aamupalajuttuja ja noita, mutta ne on aika kalliita. Et en ite ainakaan tuu ostaa tosta. Katso, että paistettu riisi kanalla, niin 75 tonnia, joka on sitten varmaan sellainen 5 €. Se ei ole kallis Suomeen verrattuna, mutta sitten kun täällä tietenkin on, niin sä alat vertailee hintoja toisiinsa, niin tää mikä tää on, niin on kallis. Meidän Vakkarin rafla, missä me käydään, niin siellä maksaa kanariisi tai paistettu nuudeli kanalla 35 tonnia, sisältää verot, niin on siinä 30 tonnia eroa, jos mä oikein lasken. Mutta niin, saadaan tosta kahvin eurolla tilattua room servicelle aamulla himaa, jos haluaa. Tuossa on numero, voi vaan soittaa. Hello, I wanna order Bali coffee. Okay, 1 minute. Ja vaan tulee silleen. Aika hauska. Ootko valmis? Joo, aika lailla. Napsuu. Aika lailla, juu. Täällä on näytti sadetta ihan kuin olisi näyttänyt. Ihan kuin olisi näyttänyt sadetta parille päivälle, mutta ei näitä sääennusteita kannata kauheasti uskoa. Tuulee vähän, mutta ei se haittaa. Tässä vielä kokonaisuudessa meidän kämppä. Keittiö, yläkertaa, alakertaa, olohuonetta, tuolla on vessaa ja toi on toinen vessa tossa ja aika nätti. Tykkään ja täällä sit ollaan sellainen 56 päivää. Nautitaan, surffataan, eletään ja sanon Sarallekin, että jätetään kaikki negatiivinen sinne Suomeen. Ei oteta niitä mukaan tänne, koska ei haluta pilaa niinku vibea, nautitaan. Mutta me mietittiin vähän, että me oikeesti tultais niinku talvellekin. Ja sitten ehkä pari muutkin frendiä tulisi tänne, yksi Tomi Puurunen, hyvä jätkä, niin se tulisi sen Mimminkaan. Tomi, tuutko tänne sun Mimminkaan? Häh? Ei hitto. Kato, ne lähtee lentoon. Moi moi, nähdään. Älä tuu takas. No niin, turhat. Niin muuten, jos te tuutte tänne, niin saatte läbäritkin. Ja yksi positiivinen juttu on, että ne siivoo päivittäin täällä. Eli sun ei tarvi huolehtia mistään lakanoitten laittamisesta. Jos vaikka jää tölkki tai ruokaa pöydälle aamulla, et jaksan laittaa, niin se tulee sitten siivoon. Aika chilli mesta. Otin vähän lisäravinteetkin mukaan. Roy 5 itse asiassa käy nytten. Roy 5, siellä on -20% alennuksessa jotkut, niin Roy 5 siihen, niin saat siihen -5% lisää, eli se on -30% alennusta. Mutta ei mitään, me lähdetään tästä syömään. Ai niin, saatiin Skoba, mä voin näyttää senkin. Pitää käydä tai mennä sellaiseen SIM-korttikauppaan, ostaa sieltä. No SIM-kortit meille, tai mulla on jo tossa, mut Saralle, tai kattoo vielä mitä me tehdään toi, mutta sit me pitää ylipäätään käydä siihen hakea sellainen USB, millä mä voin siirtää sit videot koneelle, koska mä unohdin sen Suomeen. En tiedä miten se on mahdollista. Se on niinku tärkeä juttu videoiden tekemisessä. Kun mä voin siirtää ne, niin unohdin sen, mutta onneksi ei oo kallista, niin mä voin käydä ostaa sieltä uuden. Yes!
Reveals pakastin. Ihana kylmä täällä, oi hitto. Sitten meillä on joku tällainen. Piti tosta 2 ja sitten tosta 2. Niin tää on joku, tuolta tulee jotain vettä täältä. Joo, hauska. Tässä tukehut sen. Näin kun Sara tekee tuolla kielen puhistamalla, niin sit tulee vaan. Kuuluu tuolta. Mut jeesurski. Jos tuutte balille tai ootte Thaimaasta jossain ja saitte skoballa, niin tää on fiksu. Laitatte siihen skobaa sen, niin näkee mapsin. Mä en nyt tarvii, kun tää sijainti on nyt siellä, missä mä oon aina ollut, niin pystyy sitten elellä täällä rauhassa allas. Tähän altaan reunalle paistaa aurinko. Kyllä tässä pystyy ottaa aurinkoa, jos haluaa. Ja hauska. Okei, jos yksi negatiivinen juttu tästä kämpästä pitäisi sanoa, niin se, että tähän paistaa liian vähän aurinko just päivällä. Vaikka tästä on 5 minuuttia rannalle, mutta olisi kiva olla vaikka himassa, kun tässä on näin paljon näitä asutusta. Mut siksi tää onkin jungle villa. Just näiden takia, että täällä on palmui pihalla ja sit tossa on niinku härpäkkeitä ja tällainen systeemi. Niin yes sirski, yes sirski, yes sirski. Tässä on tää ulko ja sit tästä tullaan sisään. Skootteriavaimet on. Noniin, mä näytän teille skoba. Se varjo. Sairas skoba. Surfrekki. Kerroit sä, että toi on sama kuin viime vuonna? Ei, sit toi on itse asiassa mun kypärä, mikä mulla oli viime vuonna. Tossa oli nämä raidat. Mut tää on vähän eri. Joo, saatiin sama skoba kuin viime vuonna. Aika hyvä kun on. Vähän tuttu. Mä en tiedä miksi toi yksi on tossa takana. Noniin. Joo, pitää käydä tankille ja näin poispäin. Metsi nyt asentaa tän ja nähdään vaikka kohta. Mä kuvaan vähän matkasta. Let's go. Tankille Broidien kanssa. Nice. Katsotaan paljon maksaa täyteen. Alkaa nyt ole täynnä jo. Niin 35 tonnia. Melkein 40 tonnia, eli silleen paljon 40 tonnia. Se on kuin 2 euroa tankki täyteen. 1,5 euroa. Okei, hyvä. Nice. Roska Auto Seasons. Oi, chilli! Me mennään nyt ravintolaan, mikä on meidän tuttu. Me ei olla nähty sitä vielä tällä kertaa, kun me ollaan oltu täällä, niin siellä on kyllä sairasta safkaa, mä lupaan. Mä otan red curry. Tässä on nää omistajan koirat. Mä en tiedä muistaaks nää enää meitä, mut kyllä ainakin hengaa. Katsokaa. Joo, ei tarvii nuolla sitä, bro. Joo. Ihana. Meitsi antoi tällainen safkaa vaan tästä pöydältä. Siksi se varmaan tykkäs meistä. Riisi. Perunaa, kanaa, paistettua sipulia tuolla. Silleen mietotulisuus ei liikaa. Toi on Saran lemppari. Vähän eurooppalainen ruoka, mutta tää äijä tekee sen niin hyvin. Siis mä en osais tehdä sitä Suomessa noin hyvin. Siis se vaimo. Ai niin se vaimo. Se vaimo tekee safkat ja tää niinku on tässä. Muista laittaa toi limen se. Se oli lifesaveri. Ai niin joo. Mut mä teen aina silleen, että mä heitän tän stäkkään ton riisin tonne. Niinku tolleen vaan tonne ja annan sen lillua siellä hetken ja sit se imeytyy sinne ja maistuu oikein hyvältä. Tuliks koira meidän allas? Poroidi katso tälleen. Damn. Ei mitään, me syödään nyt, niin nautitaan. Katsotaan mitä tapahtuu next. Tässä on niinku story tästä jäbästä. Tai silleen, että tää ei oo pelkkä ravintola, että on tietysti koti kaikille. Sitten tossa on look around you, look at the pictures you made, a lot of people have it. Will you be next in the war? Niin aika hyvä. Aika leffa. Oliko hyvä? Oliko ikävä? Meitsi finishas tän oikeesti, mä rakastan. Tää red curry. Tää mikä täällä on. Mä oon yrittänyt, äiti yritti Suomessa tehdä, mut se on mahdoton tehdä. Näillä on jotain omia mausteita kaikkia, mut joo, pakko myöntää, että kyllä se niinku, se mun äitin tekemä, mitä se teki siellä, olisiko se ollut green curry, joku red curry,
niin kyllä se niinku poisti tän ruuan tarpeen. Mut en mä tiedä mitä mä selitän edes. Mut joo, ok. Kokis juotu. Nyt pitää käydä apteekissa ja vähän SIM-korttia ja kaikkea muuta. Juu. Ostin 60 tonnia ja joku 3 ikää ja sopiva. Tonne saa microSD laitettua toilla tavalla koneeseen chillisti. Yes sir. Let's go. Varmaan apteekki ja jotain. Katsotaan. Joo, hullu. Chillaa. Jotain vahvoja tabui, rasvaa, puhistusaine ja laastareita. 15 €, 250 tonnia. Mut ne voi ilmoittaa sit. Ottaa kaikki kuitit täältä ja ilmoittaa matkan jälkeen, niin saa hyvitettyä ne. Meillä on sen verran hyvät matkavakuutussetit ja terveys ja kaikki mitä ikinä honkaa, mutta niin, yes, mennään. Take me Katsotaan mitä me tehdään nyt täällä Balille. Aika paljon meillä on suunnitelmia, me tehtiin vähän bucket listiä, että mitä täällä voisi tehdä ja näin poispäin, niin siellä on muun muassa, että mennään saarelle ja tää hittoa, mä en edes nähnyt, tuossa on joku norrussa. Tää niinku aito palmu, bro. Oh. Tippuukas joku palmu päähän tuota. Kato joku... Tossa on joku hedelmä. Siis tossa on jotain hedelmiä, näköjään joku orava saftana varmaan. Nyt tää hittoa. Onko se joku eläin? Joku olisi kuullut äsken. No ei mitään. Kello on tällä hetkellä 2. Kaikki laskut jne hoidettu tältä päivältä. Maksaa just vuokran ja... No ei oo mitään. Itse asiassa onkin. Nyt me mennään hakemaan simit. Me ei saatu niitä, koska pitää olla passi mukana. Ja kun mä ostin tän, niin tämä ei käy, koska sen pitää olla USB-C, että se menee tohon Mackiin. Eiku, mikä toi on? Onks se Macki? Eiku, iPad. No, Macin kone. iPhone kone. Niin se, Applen kone, niin se. Niin USB-C, että mä saan siirrettyä videot, niin pitää käydä vaihtaa. Onneksi se sanoikin, että siinä on vaihtoaika. Kiltisti sano silleen sit, niin ei mitään. Mennään. En tiedä mikä tuolla yhdellä kestää. No sieltä se tulee. Oli just sanomassa, että se joutuu aina venaa. Mut niin kuin mä eilen sanoin, niin ei sillä äks stressaa kiirehtiä mistään, mutta ei sillä äks venaskaan. Lezerski. Ensimmäinen eläin spotattu. What is... Mikä tää eläin on ole? En mä kyllä halua koskea siihen. Annetaan sille rauha. Sillä ei se oo tehnyt mulle mitään. Ei oo tehnyt mulle mitään. Mä oisin vaan tökännyt sitä täällä, mut... Annetaan Broidin olla. Ehkä se vaan nauttii tästä saasta kaikkea, mut niin. Syy! Tuolla annetaan ongelmia, toi ei heti oo luotu. Mitä? Tuolla tää ongelmia, tästä mä en vaan osaa. Otettiin äsken carbonara ja bolognese 55 tonnia plus 55 tonnia on 110 tonnia. Ja sit vesi siihen 10. Vesi 10 siihen eli 120 tonnia, eli paljon se maksaa Suomessa? 7 € kaikki. 7 € maksaa yhteensä nyt nämä ruuat ja vesi. Tää on se milouki kallis. Mutta en mä tiedä, täällä jotenkin yhtäkkiä tuli silleen nälkä. Ei yleensä on niinku nälkä, mutta tänään tuli niinku nälkä. Varmaan kun söi terveellisesti, niin sit se ei kerkesi imeytyä ja... En tiedä. Mut joo, täältä saa kaikkea. Kanariisi vaikka 38 tonnia. Mä yleensä otan sen. Burgeri 55 tonnia. Täällä on aamupala hiton hyvä. Yksi munakas. Mikä toi juttu on? Kato se kananmuna juttu. Onko se kallistunut kuin viime vuonna? Kato. Mikä? Kato se kananmuna. Onko se... Mikä me otettiin viime vuonna? Kato nyt toi maksaa 10. Pelkkä kananmuna on 10. Ja mun mielestä aikaisemmin Yes. oli 5 toi toast. Niin oli. Thank you. Eiks ne tuli yksi lasi? Ba'alawaa. En tiedä, meidän aamupalapaikka on pilalla nyt, kun maksaa 5 tonnia enemmän. 2 tonnia enemmän. Miten niin? 5 tonnia maksaa. Toast plus butter, mutta mä haluan kananmunan niihin. Ei se maksaa paljon. Ei varmasti. En mä muista. Miten voi?
En mä nyt tiedä, että se 17 tonnia euron osta leipää ja kananmunaa siihen. Ei Suomessakaan noin halpaa. Ei Suomessakaan ole noin halpaa. Kallista. Ei hittaa, ei mitään, no niin mä alan syömään, moi. Looking fresh boy. Vai 7 € maksaa nää kummatkin ruuat? Joo. Eli paljon se on jaettuna 2? Tämä. Paljon jaettuna 2? 3,5. No ihan hyvä ateria. Siellä me tostaa jauhelijan, tässä on saman verran jauhelijaa kuin koko jauhelijan paketissa Suomessa. Mut tää tuoks suu el perfecto nääro? Tääkin. Molemmat. Osaa kisakumpia parempaa. Kisa, ollaanko me tehty näin? En mä tiedä, mutta mä sain just tiedon, että 2,5 milliä mä saisin laudan, mihin kuuluu leashi ja finssi. Pitää käydä tsekkaa sen. Ehkä tänään, ehkä huomenna kattoo. Tsekitään. En tiedä, mä syön nyt, moi. Jou, tervetuloa. Kello on nyt 10. Mulla alkaa palaveri noin tunnin päästä. Eli 11 me käydään nyt ajelee. Me käytiin äsken syömässä. Samassa missä me käytiin tänään, missä on meidän tuttu. Samat setit sieltä, niin ja sit käytiin kaupassa. Mä voin tehdä nopea ostosten esittely. Tästä näin ostosten esittely. Mitä ostettiin kaupasta? Tuossa on kuitti. Maksoi 63 tonnia, eli abouttia rallaan sellaiset ehkä 4 €. En tiedä. Vesi, toinen iso vesi, kolmas iso vesi. Sitten yksi tällainen jääteejuoma. Meitsi tykkää tästä pienestä asti juonut. Pitää jatkaa legacyä. Aamuks cappuccino kahvi. Sitten toinen dolce latte kahvi. Ja sitten dolce latte ja sitten yksi cappuccino vielä. Otettiin vähän testiä. Viime vuonna me juotiin näitä, mutta sitten me ei muistettu mikä näistä oli paras. Niin testaamalla selvii. Mut ei mitään. Hyvät setit tuli sieltä niin ja... Damn, bravo. Saralla on varvasta tulehtunut, niin apteekki heitti sieltä jotain 400 milligrammasta ibuprofeenia. Kysyt kuinka kipeä on, niin Sara oli silleen, että 5-10. Et silleen, että voi elää, mut kyllä se silleen tuntuu. Broidi, ime mun säkkei. No ei mitään. Tää video oli taas, seuraavat videot tulee olemaan täyteläisempiä ja enemmän tehtäviä. Tää eka päivä on just tällainen, että tehtiin vähän sieltä, eli tehtiin siltä tätä. Mutta ei mitään, huomenna varmaan käy sitä laudaa, eli seuraavassa vlogis meitsi surffaa jo. Kiitos jos katoit. Tilaa kanava, nähdään ensi videossa. Peace. Adda mut snapis. Roy Immonen. Peace.